Terve vaan jälleen kerran, ja tälläkin kertaa aloitamme Thief the Dark-projektin toteamalla, että on edessä tämmönen yksi lemppari kentistäni, ja tuntuu, että sanon joka ikisestä kentästä tuon saman jutun, ja se vaan kertoo siitä, että kuinka timanttinen peli tämä on, kun lähes jokainen kenttä on se kaikista lemparein. Tällä kertaa tiemme käy. Getting the talismans of air and earth will be an interesting challenge. But I'll need them if I want to get the eye for Constantine. They're well hidden inside the city's Hammer Temple. So I'll have to do some scouting around. Problem is, the place is fully active day and night. Not even I could stay undetected for very long. Well, they say that the best place to hide a letter is on the mantelpiece. With that in mind, I'll be going in by the front door, dressed as a Hammerite novice. That should be perfect, since novices aren't allowed to speak while on the temple grounds. My contacts can get me a novice's pass to get me through the gate. Once inside, I'll be free to take my time, explore the place thoroughly, and find the talismans. As long as I don't do anything violent, or get caught somewhere I shouldn't be. Because as the new arrival, I'll be the first person they'll suspect if anything goes wrong. Tiemme vie Hammerite-temppeliin, ja nyt pääsemme suorastaan ehkä lähempää kuin ehkä haluaisimmekaan, niin tätä Hammeriittien tämmöistä pyhityselämää täällä heidän katedraalissaan seurailemaan. Kentän nimi on Undercover, tehtävät expertillä on mennä sinne sisälle Hammeriitti-noviisiksi pukeutuneena, etsiä ne ilman ja maan talismaanit. Ja sen jälkeen Garrett on ajatellut, että on parasta etsiä 2400 luuttia ja sen jälkeen vielä pölliä First Hammer, joka on noiden hammeriittien pyhä, tällainen pyhäin jäännös. En tiedä, minkä takia juuri se pitää pölliä, että onko se niinku bonuksena sitten Konstantinille siitä, että tuli käytyä tuolla Hammeriittitemppelissä. En osaa sitä sanoa. Joka tapauksessa ei saa tappaa ketään, ja sen jälkeen pitää vielä paeta tuonne City Streetseille. Ja koskapa täällä ei saa tappaa ketään, niin ajattelin, että nämä kaasumiinat ja kaasunuolet ihmeessä otetaan, ja miksei Moss Arrowita saman tien kanssa, jos kerran hiippailusta on kyse. Ja siitä mentiin. Täällä on tosiaan meidän valikossamme on jo valmiiksi tämmönen scrolli, jossa on tämmönen suositukset, väärennetyt suositukset, että millä päästään tänne Hammeriittitemppeliin sitten pyöriskelemään. Terve! Tässä. Brother Sahelmanin. Brother Sahelmanin suositukset. Terve. Ja ihan ensimmäiseksi täällä on ressin paikkana semmonen, että tarkoituksenani olisi mahdollisimman nopeasti päästä eroon näistä partioivista hammeriittiveljistä. Näillä on jonkin sortin näköjään keskustelu tuosta Hop! No! Osu! Jonkin sortin Inquisitiosta. Nää on siitä mielenkiintoisia nämä vartijat täällä, että ne ei rupee kaipailemaan, vaikka täältä pamputtaa ties kuinka monta vartijaa, tai siis näitä hammeriittejä, niin ne ei jää kaipailemaan kavereita, että näitä saa ihan surutta pistää, tai nukuttaa, ja nukutetaan tääkin täältä, kun tää lähti tänne hautausmaalle kävelemään. Kunhan ei näe kukaan sua kantavan näitä ruumiita, niin ihan saat vapaasti pamputella.
mikähän tämäkin tarina on tämän tyypin. Joka tapauksessa nukutamme hänet ja heitetään tänne samaan pimeään nurkkaseen. Ja ettei vaan olisi ollut niin, että täällä hautuumaalla nämäkin vartijat sitten jo heräsivät huomaamaan, että lähdetään partioimaan, niin saman tien pistetään nekin sitten untemaille. Kiitos käynnistä. Täällä rupeaa olemaan jo melkoinen kasa näitä kavereita. Ja nyt kun kerran mentiin tänne hautuumalle, niin pöllitään sitten hautoja, nyt kun on päästy sen haudan ryöstämisen makuun. Täällä Hammeriittitemppelissä on kaikki, missä on tommonen ylösalainen punainen vasara, niin sinne ei noviisit saa mennä, joten silloin kun on vartioita näkemässä, niin ihmeessä pysytään niistä kaukana. Ja jäikös täällä meille yksi vartija makaamaan tänne kirkon porteille, niin heitetään sekin nyt tänne pimeään nurkkaukseen. Pelkäsin jo, että kenen askeleet ne oli. Ne oli meikäläisen omat askeleet. Ja ettei vaan olisi ollut niin, että tänne jäi pari tämmöstä vartijaa seisoskelemaan ihan kypsiä poimittavaksi. Ja sinut heitän tänne kaupungin kaduille. Saat siellä maata ihan rauhassa. Ja otetaan tuosta vähän kultaa ja sen jälkeen heitetään tämä kaveri tonne samaan pimeään nurkkaukseen, minne noi toisetkin meni. En ole ihan varma, täällä saattaa olla vielä muutama vartija käveleskelemässä täällä käytävillä, niin ei voi olla liian varovainen ton suhteen, että mihin noita jättää, koska sitten ne pistää hälytyksen päälle ja sehän on harmi juttu. Tässä papyruksessa on rakentajan rukous, joka pitää lausua. Jos sä haluat saada ne talismaanit itsellesi, koska ne on semmoisen loitsun suojelemia. Meanest thou the action on Dewald's studs? Verily. Some have told me it was his own brethren who in sin didst turn him in. Thieves betray their own. Now as always. Nämä kaverit jäi tänne. Täällä on tämä tällainen museoalue, jossa on tämmöisiä pyhäjäännöksiä. Kuuleekohan toi mistä asti, että mä pamputan tämän sen kaverin täältä? Annetaan sen mennä tonne ovelle asti ja mennään sitten perässä tämäkin nukuttamaan. Noin. Sinäkin pääset kavereidesi joukkoon tänne pimeään nurkkaan. Se on kyllä hauskaa, kun tosiaan on itse pukeutunut tämmöiseksi akolyytiksi, niin, tai tämmöiseksi noviisiksi, niin ei nää osaa edes epäillä sua. Saat ihan rauhassa mennä niitten selkäpuolelle ja sitten pamputtaa. Mitäs täältä löytyy? Täällä löytyy tämmönen Forge's Child, joku ensimmäinen sulasta raudasta tehty vasara. Ja sitten tämä on se First Hammer, symbol of our ascent from the trickster's shadow. Ja niin kuin tässä nyt on tullut selväksi, niin täällä on tosiaan taistelu tricksterin ja master builderin välillä täällä Thiefin maailmassa. Ja täällä on sitten, onko tämä nyt sitten Saint Jora, rakentaja ja visionääri, jonka kallo on sitten jätetty tuohon. Ei häpäistä sitä sen enempää. Sen sijaan mennään käymään täällä kirkossa. Ja nämä kaksi hammeriittiä muistaakseni ei missään vaiheessa lähde pois tuosta vartioimasta tuota yhtä kultaista vasaraa, mikä tuolla on. Sen takia onkin mukavaa, että meillä on tämä kaasumiina, jonka voi tiputtaa tähän näin. Ja sitten sen jälkeen mennään tänne näin ja nukutetaan tämä kaveri. Ja sitten toi toinen lähtee juoksemaan suoraan tuohon miinaan. Flawless.
pysykää te vaan siinä nukkumassa, niin minä jatkan toimintaani täällä salakavalasti täällä temppelissä. Ja olikos täältä jo kaikki vartijat nukutettu täältä alakerrasta? Saattaisi hyvinkin olla. Sen jälkeen, kun ne on nukutettu, niin sitten alkaa armoton luuttaaminen. Mutta tallennetaan tähän väliin sen takia, koska mennään käymään täällä. Kattooko se tänne päin? Ei katto. Juostaan tänne ja... High priestia pamputetaan ja annetaan sen jäädä siihen nukkumaan. Ja pöllitään siltä luutit ja tästä tämmönen pyhä hammeri, jolla sitten saadaan tommonen silta... Silta laitettua sinne kohti talismaaneja. Ja nyt kun meillä on toi itse asiassa yleisavainkin otetaan, niin näitä ei varsinaisesti tarttisi, mutta kerätään nyt kun on lähdetty sille linjalle. Ja nämä kaikki ovet, mitä täällä on, niin nämä on tosissaan kiellettyä noviiseilta käydä näissä huoneissa, mutta... Nyt kun on saatu tosiaan rauha maahan ja kaikki hammeriitit päiväunille, niin mikäs tässä, kävisiköhän tähän yleisavain? Johan nyt toki. No näköjään kaikki arkutkin täällä on ton High Priestin yleisavaimella avattavissa. Täällä ei ole mitään mitä. Olikohan, käytiin täällä jo, kyllä. Täällä ei ole mitään, mitä toi High Priest ei pääsisi avaamaan. Syödäs näitten hartaiden vasaran palvojien leivätkin täältä. Ja juustot kanssa. Täällä vasaroita kerrakseen. Vieläkö oli? No, tää on joku tiskiallas. Juustoa. Njom, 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 njom. Porkkana. Njom, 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 njom. Omenoita. Täällä ei taida olla sit muuta hyväskää enää sitten niin kuin tällaista kultaa. Ja näin röyhkeäksi heittäytyy tämä noviisi, että hyppii jopa pöydillä. Nyt ennen kuin uskaltaudutaan tuonne kellarikerroksiin, niin käydään lukemassa tuolta kirjastosta täältä yläkerroksista tuommoinen, että miten ne talismaanit nyt sitten oikeasti pystyy saamaan. Taas tuolta se yleisavain taas esille. Täällä on viiniä ja viiniä ja scrolli. Scrolli kertoo tosiaan, että täällä on tämmönen häkki, missä ne talismaanit on, ja se avatakseen pitää semmoista 5 vipua käydä täältä vääntämässä, ja tämä teksti meille kertoo, missä se on. Eli kyllä on melkoisen vaikeaksi tehty toi talismaanien saaminen, kun tuossa itse asiassa alkuanimaatiossakin on tommonen sitaatti tommosesta. Onko se nyt sitten joku talismaanien jumalan palvelus vai mikä se nyt on, niin siinä justiin selvitetään sitä, että olemme ottaneet raskaan taakan kannettavaksemme, kun otimme nämä talismaanit suojelukseemme ja Master Builder meitä varjelee, että saamme pidettyä ne turvassa. Ei. Minä se vain olen noviisi. Ihan noviisi vain. Ja tuolta kuuluu jo kuorsausta. Siellä on inkvisiittori. Semmonen tyyppi, joka ilmeisestikin hoitaa rankaisut täällä Hammeriittitemppelissä semmoiseen, jotka eivät
noudata Master Builderin ohjeita, niin saavat tuta. Kyllä oli hyvä paikka, kun oli pronssi, hopea ja kultakolikoita tuolla meille. Ja nyt sitten mennään käymään täällä. Täällä on tämä Inquisitori Unten mailla, niin pistetään vähän Moss Arrowia tuohon. Mennään siihen ihan viereen ja huomenta. Ja hyvää yötä. Niin ei tarvi varoa sitten, kun käydään hakemassa täältä hopeakolikot itselleen. Ja tämä kolina, jos mikä olisi herättänyt ton Inquisitorin. Ja sitten täällä on tämmönen hammeriittikatakompi vielä tämän pyhäkön alla, jossa käydään kääntymässä. Täällä on tommosia kultaisia vaaseja. Ja ne pitäisi saada kaikki, mutta täällä kulkee muistaakseni kaksi hammeriittiveljestä, jotka pitäisi nukuttaa. Äkkiä ennen kuin se toinen partioiva hammeriitti löytää ton kaverinsa. Missä se on? Siinä. Kiitos. Mulla on 5 kultaista vaasia täällä katakombissa ja ne kaikki otetaan mukaan. Sehän on ihan selvä juttu. Lisää. Missä niitä on? No. Missä niitä on? Tossa ja tuolla. Hienoa. Nyt ei sitten ole enää mitään muuta jäljellä, kun käydään hakemassa ne talismaanit. Ja ne 5 vipua on tosissaan laitettu tänne ympäri tätä katedraalia, vai mikä lie pyhäkkö onkaan, niin käydään vetämässä vivut ja vipujen vetämissessio alkaa täältä. Tallennetaan ennen aloitusta ja näin, siitä lähti lähtölaskenta ja ei muuta kuin täysillä vaan. Täysillä vaan vipuja vetelemään. Täältä toinen. Tässä on muistaakseni aika hyvin aikaa käydä nämä kaikki vivut vääntämässä, mutta ei jätetä mitään arvailun varaa, mennään täysiä. Seuraava vipu on siellä täällä gardenissa. Tossa. Ja sitten seuraava hautuumaalla piilotettuna erään hammeriittiveljen hautaan. Yllättäen juuri siihen hautaan, mihin on piirretty toi punainen alaspäin oleva vasara. Ja viimeinen on sitten siellä Saint Joran kallon takana yläkerran museohuoneessa. Muistan, että joskus tää tehtävä on aiheuttanut harmaita hiuksia, kun yritin mahdollisimman huomaamattomasti täällä liikkua, enkä pamputtanut ketään näistä vartioista, mutta kyllä se nyt on tullut huomattua, että tää pamputtaminen on se way to go. Saa rauhassa toimia. Ja täältä nyt sitten mennään, kun meillä on se pyhä vasara, niin toi silta tuolta tulee meille. Tolleen. Ja sitten vedämme vipua naks, niin aukeaa ovi tänne ja luen taas tästä Niin, tämä papyrus pitää lukea. I am a wall builder. Let my walls endure from season to season.
year to year and age to age. Let my walls stand while families toil, armies march and empires fall. I am a wall builder and my walls will stand always as a shield against evil. This I pray, that will the master builder grant. No niin, täältähän rupesi sitten hälytys soimaan sen Silian tien, kun saatiin talismaanit otettua ja senpä johdosta sitten paetaankin paikalta. Kuinka ollakaan tuota näköjänsä jouduimme taas tänne tuota rankaasuhuoneeseen, mutta mennään suorinta tietä sitten takaisin tuonne kaupungin kaduille. Ja mistä sinne paremmin pääsisi kuin tuolta lähimmältä parvekkeelta. Onko se nyt sitten tämä täällä. Tonne noin ja hops, tehtävä suoritettu. Kiitos vaan kaikille jälleen kerran seuraamisesta. Ja kuinka ollakaan, lootitkin kaikki tuli otettua tällä kertaa. Toi on niin mukava kenttä ja rauhassa saa etsiä, ei tarvi varoa eikä tuota pelätä henkensä puolesta. No mutta, katsotaanpas vielä seuraavan tehtävän, toi tehtävän anto. Nyt kun meillä on noi kaikki 4 elementtitalismaania. With the talismans, I'll be able to break the wards on the cathedral. It's time for me to retrieve the eye and bring it to Constantine. Last time I was here, the eye was inside, in plain sight on the main altar. I just have to grab it and leave. But that won't necessarily be easy if the place is as haunted as it looked before. So if things get tough, there is another way out. Through the gate in the cloister, behind the cathedral. The sooner this ordeal is over with, the better. When I get paid for this job, I'm gonna retire in style. Nonni. Nämä tuota objektiivit näyttää näin ensisilmäykseltä tässä Return to the Cathedral -kentässä yllättävän yksinkertaiselta, mutta kuten nyt olettaa saattaa, niin jo nelostehtävästä viisastuneena, niin voimme odottaa huomattavasti enemmän tekemistä, ja varsinkin tässä kentässä sitä tekemistä riittää. Mutta niistä sitten enemmän seuraavalla kerralla. Ostetaan täältä vielä mitäs. Flashbommeja nyt ainakin, täällä on noita aaveita sen verran paljon. No jos sitä pyhää vettä saisi jostakin, niin vesinuolet olisi tietty kovia. Ja tulinuolet kanssa haavoittaa ihan suoraan noita tota epäkuolleita. Healing potion on siitä kiva, että jos tulee osumaa. Ja otetaan nyt vaikka noi miinatkin. Tai yksi miina. Joo, ja sitten kerran rahat pitäisi saada kaikki käytettyä, niin ei taida olla mihinkään muuhun varaa kuin tuon Broadhead Arrowiin. Ostetaan nyt niitäkin vielä pari ihan varmuuden vuoksi. Yes, täältä se alkaa sitten seuraavalla kerralla. 4 talismaania laitetaan oveen ja mennään tuonne kummittelevaan katedraaliin sisälle. Minä olin Fuojien ja tämä oli Thief the Dark Project. Täältä tähän ja nähdään ensi kerralla. Moi!